CTA eli Call to Action linkit ovat erittäin tärkeitä, jos tahdot luoda konvertoivaa sisältöä. HubSpotissa luomisen CTA-linkit ovat erillisiä elementtejä, joiden statistiikkaa voidaan seurata tarkasti ja myös linkittää niitä kampanjoihin, jolloin datan segmentointi käy vielä kätevämmäksi. Okei, eli kirjauduttuamme HubSpot-portaaliimme suunnistetaan päänavigaatiosta kontentin alta Call to Action-linkki. Sen jälkeen aukeaa näkymä kaikista portaalin CTA-linkeistä. Ja mulla on tällä hetkellä tähän näkymään valittuna Jonin testikampanjan alla näkyvät CTA-linkit, joten ylläri-älläri siellä ei ole yhtäkään CTA-linkkiä. Ja semmoinen meidän pitäisi nyt lähteä tekemään. Eli suunnistetaan oikea yläkulma, Create CTA, sininen nappi. Siitä aukeaa näkymä uuden CTA-luomisesta. Ja ensiksi sieltä tulee asettaa nimi. Ja tähän vaan joku sisäinen nimi, millä sinä ja henkilöstönne tunnistaa mitä ja mihin sen linkin on tarkoitus tehdä. Tämä voisi olla vaikka näin. Noin. Sieltä valitaan kampanja, mihin CTA tulisi liittää. Ei ole pakko linkittää sitä mihinkään kampanjaan, jos ei halua, that's fine. Ja jos ei ole jotain kampanjaa, mihin sen haluaisi, niin sen voi, uuden kampanjan voi luoda tästä Add New-nappulasta. Sen jälkeen valitaan osoite, mihin CTA on tulossa ohjata. Joko ulkoinen sivusto, tai sitten jos valitaan Your Pages, niin me saadaan valita meidän HubSpotin päällä olevista sivuista joku sivu. Ja se vaan valitaan tästä valikosta ja URL-kenttä täytyy automaattisesti sen jälkeen. Voidaan myös laittaa tähän esimerkiksi joku PDF-tiedosto, jolloin tätä CTA-linkkiä painaessa niin kyseinen PDF-tiedosto aukeisi. Ja me voitaisiin nyt tässä tapauksessa laittaa se vaikka Google. Sen jälkeen yksi hyvä huomio, Open in New Window. Tähän rastiruutuun, jos toivotaan, että CTA-linkki avaa kohdeosoitteen uuteen ikkunaan, jättäen sen sivun, missä tämä CTA-linkki sijaitsee, avoimeksi omaan ikkunaansa. Ja useimmiten tämä kannattaa ottaa käyttöön silloin, jos tämä CTA-linkki ohjaisi vaikka ulkoiselle sivustolle, kuten esimerkiksi nyt, jolloin meidän oma sivusto pysyisi edelleen avoimena omassa ikkunassa. Sen jälkeen, kun toiminnallisuus on kunnossa, niin voidaan siirtyä ulkoasuun. Avataan Design-täppä täältä yläosasta. Ensin tulee valita Custom Button tai Image Button valinnoilla pääpiirteittäin, käytetäänkö kuvaa, esimerkiksi banneria vai ihan nappia. Ja me valitaan tässä tapauksessa nappi. Valikosta saadaan valittua niin kuin vakiotyylejä, mitä HubSpot tarjoaa tätä CTA-nappia varten. Täällä on ihan perussettiä. Ja me voitaisiin tässä tapauksessa ottaa vaikkapa tommonen ihan simppeli. Otetaan tämä 4. Suorakulmi, anteeksi. Ja sen jälkeen kun ollaan ne asetettu, laitetaan napille vähän osuvampaa taustaväriä. Me voitaisiin ottaa vaikka tuollane. Noin. Annetaanko napin määrittää automaattisesti kokonsa? Niin kuin siinä on defaulttina valittuna rastiruutun size automatically. Vai onko meillä tiedossa joku tarkka koko, jota me halutaan käyttää? Voidaan antaa sen automaattisesti nyt määrittää kokonsa. Sen jälkeen napista Customize CSS saadaan kaikille CSS-taitoa omaaville niin mahdollisuus päästä tekemään laajempaa customointia. Asettamalla CSS-luokkanapille joku nyt vaikka testi CTA, jonka jälkeen me saataisiin sitten tänne luoda omia määritteitä meidän CTA-nappulaa varten. Ja joo, tosiaan reset to default, eli jos joku menee pieleen, niin
aina voidaan palata takaisin. Sen jälkeen, kun meillä on ulkoasu suhtkot kunnossa, niin voidaan palata tonne design-täpän alle, johon määritellään sitten vielä nappulalle teksti. Ja voidaan nyt tehdä tämmönen. Ja tota, määritellään sille vielä tää nyt vaikka 20 pikseliä iso fonttia. Olkoon se siinä. Ulkoasu kunnossa, teksti kunnossa, toiminnallisuus kunnossa. Mitä se jää jäljelle? Ei muuta kuin sinistä nappia, Create CTA. Ja noin, sinne tuli Jonin testikampanja alle. Hieno testi CTA. Ja tota, tässä voitaisiin nyt nopeasti vielä käsitellä asiaa sitten, mitä tässä niinku CTA-näkymässä päästään tekemään. Elikkä voidaan ottaa totta kai klooneja siitä, jos tämä on miellyttävä nappula ja pystytään kaikin puolin hyödyntämään sitä. Sanotaan vaikka teksti ja itse linkki pitäisi vaihtaa, niin se on nopeampi ottaa klooni tuosta vaan ja vaihtaa teksti ja kohdelinkki. Samaten voidaan tehdä testivariaatioita, eli jos ajatellaan, että vaikka tuo painappa tästä olisi nyt huono teksti, niin otetaan sitten testivariaatio, vaihdetaan siihen tekstiä, niin sitten voidaan tehdä tällaista niin kuin AB-testausta, että käykö toi painappa tästä teksti vai pitäisikö siinä olla vaikka älä paina tästä. Noin. Siinä se CTA-osio HubSpotissa näin pääpiirteittäin. Kiitos paljon ja iloisia CTA-luontihetkiä.